No niin, meillä on täällä teidän pelin paluu, odotellaan Poker Awardsia ja vieressäni on Henri Koivisto, joka on ehdokkaana vuoden läpimurto Awardsin saajaksi. Tervetuloa. Yes, tuleeko, kiitos. Tuleeko palkinto? No en tiedä, että toivotaan, että tulee, mutta ei sitten kannata mitään paineita ottaa. Tulee, jos tulee ja Raatisen on päättänyt. Olisitko mielestäsi ansainnut sen palkinnon? Jos... No jos pelkästään viime vuoden suorituksia katsotaan, niin kyllä mä luulen, että mä voisin olla tosta joukosta. Okei. Sä oot niin kuin boomin lapsi, joka ei ole huuhtoutunut varsinaisesti laskuveden mukana mereen. Että sä oot 90 syntynyt Nokialta ja asut kyllä jostain syystä edelleen. Siellä. Joo. Minkä ikäisenä sä oot alkanut sutimaan? 16 vanhana. Että isän nimellä tietenkin. Että no niin tietenkin. Ei, on tässä on variaatioita. Osa pelaa äitin joo nimellä. Että on varmasti äitinkin nimellä jollain saitella. Ja varmaan mummonkin nimellä jollain saitella. Luin jostakin, että voitit turnausmatkan Uruguayhin noin niin kuin tyyliin ensimmäiseksi matkaksi. Joo, paikkaansa? Kyllä se pitää paikkansa. Että vähän sen jälkeen, kun täytin 18, niin muuten vaan läpällä koitiin muutama euron satelliittia PokerStarsilla ja sit saatuin voittaa matka Uruguayhin ja sitten sinne oli lähdettävä. Ja sitten itse asiassa ennen kuin mä olin edes lähtenyt sinne, niin mä voitin jo paketin tuonne Barcelona EPT myös. Okei, kerros vähän siitä Uruguaysta. Mä en ole käynyt ikinä koko Etelä-Amerikassa. Osaatko espanjaa? Mä en osaa siis sanaakaan espanjaa. Pärjäilikö siellä englannilla? Joo, hyvin pitkälle. Ruokalisto ei saanut englanniksi missään paikassa oikeastaan. Että sitten sieltä katsottiin jotain, että pollo voisi ehkä olla kanaa. Tai sitten sormella heitettiin, että mikä olisi hyvä ruoka. Ja silleen, mutta kyllä siellä niinku paikalliset puhuu jonkin verran englantia. Että suht hyvin siellä pärjäs. Minkälainen oli pelin taso 2008 Uruguayssa? 2008 Uruguayssa oli varmaan semmoinen aika hyvä tai aika hyvät pelit oli siellä, että käteiset oli ihan hyviä, että siellä oli ihan semmoisia peruskaloja, jotka makselee pääty, mutta oli siellä myös semmoisia, jotka pärjäskin niissä ringeissä, että semmoisia tiukkoja solideita kavereita oli myös jonkin verran, että me oltiin siellä 16 päivää ja pelipäiviä tuli ehkä 5-6, että tavallaan myös semmoinen puoli loma oli toi reissu. Joo, sitten rahastitkin sitten mainitsemastasi Barcelonasta jo ihan silleen nuorelle miehelle merkittävääkin rahaa ilmeisesti. Joo. Mitäs se Barcelona noin niin kuin versus Uruguay ja mitenkä siellä pelit muuten sujuu? No Barcelonassa oli sitten jo huomattavasti helpompi pelata, että oli saanut jo vähän live-kokemusta ja ei tavallaan jännittänyt enää mennä sen pöytään ja oli oppinut miten siinä toimitaan ja pystyi pelaamaan sille aika rennosti, että senkin aika pienestä grindasin sen satelliitin sinne ja sitten ei ollut tavallaan mitään paineita, että jos mennään rahoille, niin hyvä ja ei ole niinku mitään hävittävää siinä turnauksessa. Kävikö siellä koskaan mitään kouluja loppuun, kun se on hyvin nuorena olet aloittanut? Joo, mä oon lukion käynyt ja sitten pelaillut sen jälkeen pokerista, käynyt intiin siinä välissä ja eipä mitään niinku sen jälkeen taas jatkanut pelejä. Okay. Sä oot käynyt VSOP:ssakin, sulla on 2 VSOP-rahastusta enemmän kuin minulla. Mulla taitaa olla itse asiassa, montahan mulla oli, 2 rahastusta mulla on. No Endomumissa oli 2, tai me löysin. Joo, 2 rahastusta taitaa olla. Joo, 2013 ekaa kertaa oltiin siellä ja silloin tuli käteisiä pelattua suuri osa. 4 turnausta, 2 rahastusta ja nyt viime vuonna tai viime kesänä oltiin toisen kerran siellä ja 5 viikkoa, mutta en pelannut yhtäkään turnausta, että okay, pelkkiä käteispelejä. Sulla on 50% turnausrahastus VSOP:ssa. VSOP:ssa taitaa jo olla, mutta mä en muista, olisinko mä jonkun muutaman pienen ompputurnauksen pelannut jollain muilla kasinoilla siellä. Joo, niin ne ei välttämättä näy. Niin, siis en mä kyllä rahastanutkaan niistä, että, okay, että ei sen puolelle. Minkälaisista peleistä sä sitten, kun aloitit silloin netissä sutimaan, niin mitä sä pelasit alkuunsa? No siis Freerolla ja tietenkin ekana. Joo. Että 2006 vuonna niin aloin pelaa Freerolla ja sen jälkeen, kun oltiin eka pelattu kavereiden kanssa kotipelejä. Ja sitten mä ajattelin, että kyllähän tässä voi ehkä pärjätä. Ja sitten mä luin kaiken näköisiä pokerikirjoja, varmaan 8-10 kappaletta. Ja
ajattelin, että ehkä se aika on parempi käyttää siihen, että opiskelee, kuin että vaan hakkaisi päätä seinään. Ja sittenhän sieltä tulikin ensimmäinen freeroll-voitto, 150 €, kunhan se taisi jopa olla. Ja sieltä sitten vähän hajauttelin rolleja eri sivustoille ja aloin pelaa Taalan turnauksia. Okei, eli sä oot niinku tyvestä puuhun -metodilla ihan niinku... Joo, siis sillä matkalla ollaan edelleenkin, että Ja sitten pelasin varmaan Texas-turnauksia. Joo, siis Texas-turnauksia oli näin. Joo, MTT-turnauksia Texas-puolella. Ja siitä sitten aloin samaan aikaan pelailla myös vähän käteisteksua, että tosi pientä kyllä, mutta siis pikkuhiljaa nousin sieltäkin ylöspäin. Että pikkuhiljaa niin kuin sai kassaa kasvatettua. Ja sitten turnauksia pelailin itse asiassa varmaan johonkin 2011 asti. 2012 ehkä vielä pelasin jonkin verran. Ja sitten sen jälkeen en ole pelannut ollenkaan, mutta silloin mä pelasin samaan aikaan käteisteksuolittelin pelaan, niin menin ehkä pelo, tai NL10 nousi ehkä NL200-400 ja sitten vaihan PLO, että se oli huomattavasti hauskempi peli, että sieltäkin mä lähdin sitten taas ihan pohjilta pelailemaan, että halusin testailla vähän, että miten tää toimii tää homma. Alright, ilmeisesti pääty on nyt sitten tällä hetkellä neljän kortin oma. Joo, siis se on ihan pelkästään neljän kortin oma, että enää mä en pelaa mitään muuta peliä käytännössä. Okei. Mitä se siis, Sixmaxia vai? Joo, siis no mitä nyt on tarjolla, mutta Sixmax on pääpeli ja jos Heads Up Actionia saa, niin pelailen sitäkin, että sortti pelejä. Joo, että mitä sortimpaa sen parempi niin kuin tavallaan. Käytännössä joo. Osaatko se mitään muuta pelata kuin Omaha ja Texasia? En oikeastaan siis. Täälläkin kun Jouhki laittoi mulle viestiä, että se on Sökössä chip leader, niin mä menin katsomaan Sökön säännöt, että sen verran mä tiedän muista peleistä. En mä kyllä hirveästi tiedä muista peleistä. Okei. No mitäs sulla tää turnausviikko nyt sitten täällä sujui? Sä pelasit ainakin jonkun turnauksen. Joo, siis kolme turnausta pelasin. No se voi ajatella, että se meni joko hyvin tai huonosti, että ekana päivänä kun tultiin tänne, niin aloitettiin nettiä pelaan tuossa illalla ja ajateltiin, että mitäs jos pelattaisiin 100 € viikossa tuossa poikien kanssa. Ja sitten se lähti hyvin käyntiin ja sitten seuraavana päivänä oli turnaus ja siitä päästiin pihalle ajoissa. Sitten taas netti ja grindaa ja sitten noin kaksi muutakin turnausta päästiin hyvinkin ajoissa jo pihalle, että ei tarvinnut illallista ovolle mennä. Ja ei mennyt aikaa hukkaa enempää. Niin, sitten painettiin nettiä tuo poikien kanssa ja lopulta meitä oli siellä viimeinen 5 äijää taisi olla grindaamassa, että saadaan tavoite täyteen. Sieltä meidän yhteinen tavoite sitten tuli täyteen. Right. Että käteispuolella meni hyvin, mutta turnauksesta kukaan ei oikein saanut mitään. Sut tunnetaan tällaisena Suomen johtavana apuohjelman guruna, voisi sanoa. Missä vaiheessa sä otit apuohjelmat käyttöön ja minkä? No Holden Manager 1 mä oon joskus niinku asentanut, koskahan mä oon sen niinku silloin 2009 tai 10 tai joskus tosi kauan sitten, mutta en mä ollut silloin kauhean hyvä käyttämään sitä, että se oli lähinnä semmoista, että pystyi itkeen biiteille, jos niitä pystyi näyttämään kavereille, kuinka huonosti on runannut tai jotain. Sitten mä aloin ottaa jossain kohtaa vähän enemmän tosissaan nämä apuelmat ja aloin reenaamaan sitä ja siihen menee tosi kauan, että pystyy opettelemaan käyttämään niitä hyvin ja tulkitsemaan sitä dataa. Ja pikkuhiljaa prosessi vieläkin kesken tietenkin, että joka päivä siinäkin voi paremmaksi tulla, mutta varmaan 4-5 vuotta, tai no ehkä 4 vuotta silleen niin kuin kunnolla tullut reenailla tuota käyttöä. Montas pöytää siellä painat tällä hetkellä? No, standardina. 4 pöytää, varmaan 4 Zoom-pöytää on niin kuin semmoinen. Niin joo, no 4 Zoom-pöytää nyt se vastaa. Hyvin standardi, mutta ennen Zoomia painelin varmaan 16-24 pöytää. Että. Joo. Mut silloin ei ollut niin hyvä pelaankaan, että tuli pelattua huomattavasti tiukempaa ja semmoista paljon mekaanisempaa peliä. Että nyt kun on oppinut käyttää apuelmia paremmin, niin voi pelata löysemmin ja hyödyntää niistä saamaa informaatiota. Voisiko tolleen ihan noin niinku nakuna pelaamalla netissä voittaakaan tänä päivänä? Voi voittaa tietenkin, mutta se on huomattavasti haastavampaa.
kyllä siellä varmasti on pelaajia, jotka pelaa ihan luomuna, mutta ne ei tule ikinä maksimoimaan tietenkään voittoja. Että. Joo joo, ei mun ymmärtääkseni kanssa niin esimerkiksi Patrick Antonio, jos painaa. Joo, se on mun mielestä raakana, että. Joo, eikä se taida enää paljon pelata, että se taitaa aika paljon mikset pelejä pelailla. Joo. Sitten olet tehnyt tällaisia erinomaisen ansiokkaita artikkeleita, olen ne kaikki lukenut tuonne Pokeritiedon lukijoille. Miten olet hirveän homman tehnyt, opetellut tekemään sitä ja nyt sä sitten jaat sen kuitenkin sitten noin niin kuin ikään kuin kaikille kansalle? Miksi näin? Oletko laupias samarialainen? No en tavallaan. Että täällä on Heikkilä Ilkan kanssa ollaan oltu paljon reissussa ja sitten se jossain kohtaa kysyi, että olisiko mitään chanssiä, että mä tekisin Pokeritiedolle näitä kolumneja, niin sitten niin kuin mä sanoin, että totta kai, että miksen, että mä oon saanut sieltä paljon apua ja reissun päällä on ollut paljon kysymyksiä, joihin on tullut hyviä vastauksia, foorumeita lukenut alkuaikoina ja sitten mä ajattelin, että nyt on ehkä mun vuoro antaa jotain takaisin. Joo, lisäksi siinä on sellainen puolikin, että osa ei ehkä välttämättä, vaikka ne intoutuu sitten käyttää, kun ne saattaa intoutua pelaamaan enemmän, mutta ei ne opi kuitenkaan noin niin kuin todennäköisesti hallitseen yhtä hyvin kuin siellä saattaa olla mahdollinen skenaario. No se voi olla myös, mutta tavallaan siellä voi syntyä myös jotain hauskoja tilanteita jostain statseista, että keskustellaan, että miten niitä hyödynnetään ja sieltä voi itsekin oppia jotain. Että niin opetuksella on niin kaksi puolta, että jos mä niin kuin, myy jollekin koutsaustuntisessio ja mä sanon vaikka, että mä tekisin näin, niin sit se voi perustella mulle paremmin, että miksi ei kannata tehdä näin. Että tietenkin siinä on niin kuin kaksi puolta aina, että voi itsekin oppia samalla kuin opettaa. Aivan. No mitenkäs jos pelataan tuollaista standardia, sanotaan nyt vaikka 6 maksia, niin jos button avaa 50% avaamattomaan, niin paljonko pitää isosta blindista puolustaa ja mikä on optimaalinen 3 bettausprosentti? Ja siis jos avaa 50. Mutta on siis avaa aika vähän, eli vain 50. Joo, siis, no se on aika vähän joo, mutta siis siinä eka katsotaan, että avaako se potin vai avaako se minit. Joo, niin siis totta kai. Oletetaan nyt vaikka, että standardi, onko 1,5 tänä päivänä standardi vai onko se minit? No se vähän vaihtelee, kun nykyään monet käyttää apuohjelmia, niin jos nähdään, että BB ei kippaa paljon, niin silloin me avataan potilla. Me avataan tiukemmalla rangella. Eli tämmöinen, joka avaa 50%, se avaa usein potilla, just sen takia. Sanotaan, että se on 50% ja avaa potilla sitten. No siinä me defendataan. Siinä voi kyllä defendaa lähestulkoon niin kuin varmaan 90% käsistä voidaan defendaa siinä voitollisesti. Kuulostaa aika paljolta. Joo, mulla on tänä vuonna itsellä 97% toi defendiprosentti, että lähestulkoon kaikki kädet. Pystyy kyllä voitollisesti defendaamaan, jos on hyvä postball-pelaaja. Okei, me vuotaisin tässä kyllä niin. Jo, en mitenkään pystyisi puolustamaan 90%. Mutta se ei niinku vielä lopu se prosessi tähän, että niinku, kun sä katsot, että jaa, että se on vaan 50%, niin myös sun pitää huomioida siinä, että kuin niinku barrel happy se kaveri on, että kuinka monta kertaa se, tai kuinka usein se lyö C-betin, kuinka usein se lyö turn C-betin ja kuinka usein se lyö reverse C-betin. Joo. Että jos kaveri on vaikka niinku lyö 80-80-80, niin sitten me voidaan defendaa vähän, ehkä vähemmän, koska meille tulee niin paljon niitä heikkoja osumia ja se equity on tosi vaikea realisoida. Et sitten jos kaveri lyö vaikka, ja sitten sitä käppiä, flopin ja turnin C-bettien käppi on tosi, tosi tärkeä siinä. Et jos me saadaan niitä heikkoja osumia, niin sitten jos sillä on iso floppi ja turni C-betti, niin meidän pitää huomattavasti enemmän check-raisista floppeja, että me saadaan se liidi itselle ja pystytään pelaamaan polarisoidulla rangella siinä. Ja pystytään reppaamaan vahvempia käsiä. Sitten taas jos se C-bettaa vaikka 90%, törin C-bettaa 30%, niin me voidaan maksaa törin ja usein checkinä sitten lyödään itse riveri. Et silloin vihu on itse käpännyt sen rangeensa ja meillä on taas ei käpätty range. Eli tämmöisiä komboja mietitään siinä silloin kun defendataan. Veikkaan, että pysyiköhän 5%. Minä pysyin mukana, mutta 5% mun kuulijoista ehkä pysyi mukana. Mutta erittäin arvokasta analyysiä. Miten paljon sä teet nyt sitten töitä nykyisin ja minkä verran se jakautuu opiskeluun ja itse pelaamiseen? 1300 tuntia taisin viime vuonna pelata ja opiskelu menee vähän silleen, että saattaa mennä vähän enemmän kausissa. Et kevätpuolella mä opiskelen huomattavasti enemmän ja sitten syksyn mä käytännössä pelaan tosi paljon. Että. Joo. Lasket varmaan opiskeluajaksi tämän niin kuin omien statsien läpikäymisen? Joo, omien ja vastustajien. Joo. Niin siis teet toki. Siis niin tutkin databasesta vaikka, että jos joku vastustaja tuntuu tosi hankalalta. Mä tutkin vähän sen numeroita ja katon, että miten se on pelannut jakoja ja sitten koita
miettiä strategioita, että miten mä voittaisin nimenomaan siltä pelaajalta rahaa. Ja sitten sieltä voi imeä omaan peliin jotain semmoista, mikä tuntuu niin kuin haastavalta pelata sitä vastaan. Right. Minkälainen suhde sulla on noin niin kuin tällä pelaamalla niin kuin sanotaan vaikka voitollisten ja tappiollisten päivien suhde? Itse asiassa viime vuonna mulla oli varmaan tosi paljon voitollisia päiviä, varmaan 65-70% voitollisia, 30 tappiollisia. Se on parantunut, se Nokian paikallislehdessä sanoi, että 55-45. Joo, silloin oli 50-50 varmaan tuossa vielä vuosi sitten, mutta nyt tuli kyllä tosi paljon voittoisia sieltä tuossa syksyllä ja kulki pelit. Onko se parantanut niin paljon vai onko tämä varianssia? On varmaan aika pitkälle varianssia. Mä runnasin siis tosi hyvin kyllä viime vuonna. Että, tai mulla on itse asiassa nyt 26. Niin kuin voittokuukausi putkeen menossa. Että, ja kaikissa taitaa vielä EV-kin olla plussalla, mutta silti mä oon runnannut vielä hyvin yli EV. Että siinä on vaikea hävitä, jos runnaa kuumasti. Niin. Mitä se hyvin runnaaminen sitä tarkoitti? Paljonko tuli viime vuonna? No siis mä voitin 700 kiloa peleistä ja runnasin 250 kiloa yli EV. Että. Enkä pelannut siis isompaa kuin 2 kilosta. Että, eli bineissä aika paljon kyllä runnasin yli EV. Kuulostaa siltä, että mä oon äänestänyt oikeita vuoden läpimurtoa. En tiedä muista, enkä tiedä tuloksista mitään. Että niitähän ei paljasteta, mutta että mä epäilen, että jälkisaarat Safakilla voi olla, että vähän huonompi. Mitenkäs, tietysti nuori mies ei koskaan tiedä, mutta että onko sulla mitään varasuunnitelmia, että mitä aiot tehdä isona muuta kuin pelata pokeria? Ei oikeastaan vielä. Tarpeeksi niin kuin paljon keskittyy pokeriin, niin ei oikeastaan jaksa miettiä tällä hetkellä muuta. Että. Niin, että vedät niin kauan kuin hyvältä tuntuu ja sitten niin, pohditsetaan. Niin, tai niin kauan kuin kiinnostaa. Että voi olla, että niin kuin mä lopetan vaikka ensi vuonna. Mistä sitä itse tietää? Mikä tuntuu hyvältä, mitä haluaa tehdä, niin sitä mä teen. Että. Ja tietenkin, jos ei pärjää, niin sitten joutuu lopettaa. Mutta aina voi laskea tasoja ja hyvällä kassahallinnalla vetää. Niin tuskin sen aika poikki tulee menemään. Okei. Mikäs sun aviollinen status on? Tyttöystävä ilmeisesti? Joo, samassa kämpässä asutaan tyttöystävän kanssa. Niin kuin avovaimoksikin sitä vanhempi kanssa niin, tavallaan kutsuu. Kyllä. Eikö sitä häirinnyt, kun tällaisten menestyvien nuorten pokerinpelaajien ympärillä pyörii kaikenlaista onnenonkia? Että lähettääkö sut päästääkö sut sovinnolla noin niin kuin ulkomaan matkoille itsekseen vai pidäkseen mukaan? No välillä joutuu neuvottelemaan, mutta kyllä ihan hyvin on päässyt tähän mennessä. Että. Ei ole parisuhde kärsinyt pokerin pelaamisesta? No ei ole kyllä. Että, kun olin itsekin lääkiksessä koulussa, niin sillä on tosi paljon kouluhommia. Että, molemmat tekee tosi paljon omia hommia, niin ei tule sellaista tilannetta, että mä vaan vaikka pelaisin ja toisella ei olisi mitään tehtävää. Että. Kyllä, se on varmasti hyväksi parisuhteelle, että on molemmilla omaakin puuhaa. Niin no on, joo, varmasti. Tosi minä nyt en ole tälleen parisuuden neuvoja varsinaisesti. Haluan ruveta kenellekään jakamaan. Tämä olisi ollut kyllä hauska vetää Marko Erolankin kanssa. Hän olisi erityisesti ollut tästä, että pitää balanssoida flopilla tsekkareissaamalla enemmän. Jos kaveri barreloi paljon työnejä, mutta ollut siitä hyvinkin kiinnostunut keskustelemaan. Mutta valitettavasti Marko on luovuttanut. Olisiko sulla vielä mitään? Mitenkä sanotaan näin, että jos ei tule palkintoa, niin ootko pettynyt? No en mä oo pettynyt. Mä otan aina sen tuloksen vastaan, mikä tulee elämässä ja pokerissa. Että. Okei, siis sut olet paremmin kuin minä joihinkin tulematta jääneihin palkintoihin. Kiva nähdä, että nuorempi polvi on vähän tällaista, ei ole niin on tälleen positiivisemmin asennoitunut kuin tällainen meidän vanha polvi. Ja, Ei laita mitään niin kuin ennakko-odotuksia, niin ei tule pettymään. Vaikka pokerissakin, jos asettaa jotain tavoitteita, niin ei kannata laittaa rahallisia tavoitteita sen takia, että ne voi viedä motivaation. Tai sitten parhaassa tapauksessa tuntuu, että on voittanut liikaa, jos asettaa jotain rahallisia tavoitteita ja viedä sitä kautta myös motivaatiota. Arvon yleisö, kuulkaa tätä. Nuorella miehellä on tärkeä asia. Käsimäärätavoitteita, tuntitavoitteita ja pelaa. Opiskelutavoitteita. Niin, ja pelaa just siinä päivänä parasta peliä, niin se riittää hyvinkin pitkälle. Tämä oli erittäin kauniisti sanottu ja tähän voidaan lopettaa, eiköhän pidetä kiva gaala, vai meinasitko pitää tänään ihan niin kuin tällaisen vapaa-päivän? Joo, tänään on ihan täysin vapaa-päivä. Elikkä, kyllä. Että pöydän alla tavataan sitten. Joo, pöydän alla loppuun. Niin. All right, kiitos. Yes, kiitos. Tämä oli ilo. Joo, kiitti.